Sehän on Manun puhe. On mulla se sähköposti, missä nyt tuolla niin yksi On montakin. Joo, raahelaisten kanssa päästiin sukeltaan. Niin ensimmäisenä niiden tukialus oli kyllä aivan loistava. Että niin huomaa, että pojat on panostanut ja on niin tehty tätä hommaa varten. Että kruununa oikeastaan siinä koko aluksessa oli kyllä niin rappuset, mistä mennään alas ja tullaan ylös. Ne oli kyllä loistavat ja ihan täysin sukellushommaa varten suunniteltu. Se oli ihan jännä lähteä sukeltamaan sinne paikkaan, kun se ruoppaaja oli ylös alasi siellä ja heti tuli massiivinen pohja vastaan. Ei osannut yhtään aavistaa, mihin päin sillä mennään. Hylystä tietysti jäi mieleen parhaiten nuo kauhat, että kyllä ne oli vaan isoja ja kunnioitusta herättäviä, että kyllä silloin varmasti hommia on tehty ja saatu tulostakin aikaa. Eka kerran kun meni kerran käymään siellä nyt, niin kyllä se on outo katsoa, kun pinnalla on kattonut kuvaa kumminkin oikeinpäin enempi ja sitten kun hylky olikin väärinpäin siellä, niin vaikka kun yritti valmistautua, niin kyllä siitä hahmottelusta tuli aluksi vaikeaa, mutta kyllä sen sitten alkoi loppua kohti jo hahmottaa, että miten se on siellä. Ensimmäiselle kerralle se oli aika sekava oloista ja siitä ei heti saanut mitään selkeitä kuvaa. Pikkuhiljaa siellä sitten kun pääsi sinne sisätiloihinkin liikkumaan, niin sieltä hahmottui kylpyhuonetta ja keittiötilaa. Siellä oli lautasia ja oli hyvin säilyneitä kaakeleita seinällä. Ja näkyvyys ei ollut koko aika hyvä, että se meni välillä sameeksi ja sukeltajien liikkeestä tietysti lähti sitä hitua liikkeelle, niin se oli vaikeaa se kuvaaminenkin. Ensimmäiseksi kerraksi niin siitä ei kovin paljon saanut irti. Pitäisi useampi sukellus tehdä tommoselle hylylle, kun se on vielä ylös alasi. Ja siellä olisi joka kerralla jotain uutta katsottavaa. Ja loppuunhan oli pakko piirtää tuttu hymiö sinne, että hymynaama on sielläkin. Menkää kattoo. Meni hukkaan vasta. Näytin, että mulla on varailmalla ja pojat jatkumatkalla. Huomasin, että se lähdet. Toivottavasti. Kyllä siellä lopussa sitten tietysti tapahtui semmoinenkin juttu, että mulla meni varailmalle laite ja siellä ei sitten yhtäkkiä puhelinyhteys toiminutkaan kaverille ja en saanut viestiä sitten perille, että mä oon lähdössä pintaan. Ja pintamiehellekään ei mennyt viesti perille, niin mä tein sitten siellä ihan rauhallisen nousun ylös ja kiirehin sitten sinne pintalaitteelle ja siitä sain sitten viesti sinne
pohjalle, että mä oon jo ylhäällä. Kiitos Raahen mursuille, että saatiin tutustua näin mahtavaan kohteeseen ja seuran toimintaan. Tää oli loistava reissu meille kaikille.